Hyvää joulua kaikille täältä näin. Tässä on jälleen kerran täällä uudella jouluale-videolla. Eli mennäänkin viikkoalle eri lailla. Eli jouluale-videolla nyt tällä kertaa mennään. Ja joulujuttuja sitten tulossa, mitä GTA:ssa pääseekään puuhastaa ja tollaan. Mutta katsotaanpa, minkälaisia alejuttuja meillä täällä oikein on. Ja jos olet jo tänään käynyt tuolla GTA Online puolella, niin tuolla loppuvideossa on sitten Rockstarin lahjajuttu. Mutta meillähän löytyy täältä Commonin tuo Safari, Autonen kuusen havuissa ja oliko pihlajan marjoissa. Ja totta kai muistetaankaan laittaa noi chipit talteen ja ottaa chipit, ja meillähän on täällä hieno kuusikin koristeena. Mutta sitten täältä näin pyöräyttämään vaan tätä hömmeliä ja meillähän onnenpyörä osuu tuohon rahaan ja siitä kauniisti 30 tonnia sitten tuonne takataskuun mukaan. Mutta mitäs meillä onkaan? Legendary Motorsportistahan meillä löytyy Inferiunussen klassikki täältä näin. Taisi mennä vähän minne meni tuo nimi, mutta kuitenkin tuo klassikko löytyy täältä. Delcateri. S löytyy meillä myös täältä tarjouksesta, jos et ole vielä hankkinut. Ja sitten Toros löytyy myös meillä täällä näin tarjouksessa Legendary Motorsportin sivustolla. Ja oliko meillä vielä, olihan meillä tuo Scramekki täällä näin vielä sitten myös yhtenä tarjouksena Legendary Motorsportissa. Mutta South San Andreas superautoon mennään ja täällähän meillä on tuo hieno drifting tampa, noita mahtavia tamppamallejen autojen versioita täällä tarjouksessa, kuten myös meillä löytyy tuo 3600 kädiläkki täältä kauniisti myös tarjouksesta, eli jos sitä on suunnitellut, niin se siellä sitten kivasti on meillä. Sitten Warstockiin, ja Warstockissa on tämmönen tylsä vanha Strombergki edelleen tarjouksessa. Kovasti sitä yritetään kaupata meille, mutta siellä se on sitten niillä aleilla. Sitten Elitessä meillä on täällä tuo Venomin 5 istumapaikkainen 5-seateri lentokone, että jos haluaa kavereiden kanssa lähteä yhteiselle pärräilylle, niin siinä on tuommoinen pikkukone sitten edullisesti tarjolla niille, jotka tykkäävät tuommoisesta pikkupärräilystä kavereiden kanssa. Mutta mitäs meillä täällä sitten kartalla näkyy tällä kerralla? Elikkä meidänhän nuo mahtavat ajomeiningit, aika-ajot löytyvät heti tästä kasinon kulmalta. Meillähän on tässä heti kasinolla on tuo meidän aika-ajomeininki ja sitten meidän RCA Bandit-versio löytyy sitten täältä skeittialueelta, täältä skeittiramppipiha paikalta, mistä voi jotain muutakin löytyä, wink, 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 wink. Ja sitten meidän HS2V-ajomeiningit on täällä sillan alla, täällä sotapaikan toisella puolella kivasti sitten ne. Mutta Rockstarin pelimeiningit, meillähän on Arena Warsissa on tuo Bazard Peter löytyy tuplarahalla, tupla RP:llä. Ja sitten Arena Warsin puolelta meillä löytyy sitten vielä Rekit pelimuotoa löytyy sitten myös tuplarahalla ja tupla RP:llä. Sitten meidän megajuttuihin. Eli kaikki stunt reissit on tupla rahalla ja tupla RP:llä. Eli kaikki stunt race -valikosta löytyvät nämä ajokisajutut tästä näin, kun selataan tämä lista läpitten, niin meillä on kisoja nyt ajettavaksi, että jos kisoista haluaa tienata rahaa tai tietää, missä on, mikä on parhain kisa, missä on parhain tienesti, niin nytten sitä on hyvä ajaa sillä pohjalla, koska meillä on ihan nämä myös race-meiningit, kaikki race kisa pohja meiningit täällä näin. Oli lentokone tai pyörä tai auto tai ruohonleikkuri, mikä tahansa mahdollinen masina, niin nekin kaikki meillä on täällä tupla RP:llä ja tupla rahalla. Eli jos nyt sitä
tavallaan helppoa massia haluaa saada tienattua, niin nyt on hyvä lähteä näitä ihan perusmeininkejä täällä vetämään. Ja näitä reissejä riittää. On meinaan kaikki mahdolliset prosuutit ja street reissit ja open wheelit ja kaikki täällä näin tuplarahalla ja tupla RP:llä. Eli jos niitä tienestejä haluaa vähän paremmaksi, niin nyt niissä on sitten tuo pieni plussa hyvä lisäjuttunen sitten, että jos niistä sitten vähän paremminkin saisi tällä kerralla. Mutta sitten tuolla hypätäänkin Adversary Moden puolelle seuraavaksi. Ja täältä meillä löytyy Beast vs. Slasher meiningit sitten kolminkertaisella rahalla ja kolminkertaisella RP:llä. Ja ne ovat nämä ensimmäiset viisi pelimuotoa sitten, mitä meillä täällä tarjolla on, eli Beast vs. Slasher on sitten siinä olevat meiningit. Mutta Rockstaraltahan saatiin lahjaksi tämmönen kaunis joululakki, kalja, juonti, hömmeli. Ja mitä muuta Rockstarilta? No täällähän on ihan lista, eli saatiin toi Candy Cane, mitä mä en saanut nyt tohon videolle. Pitäisikin se varmaan katsoa jollekin videolle. Mutta on tuo lakkinen, on ilotulitusraketin heitin, siihen paukku ja snacksit, armorit ja siis kaikki armorit täyteen. Ja stikipomeja ja kaikkia muita pikkukivoja heitettäviä leluja, niin meillä siinä sitten kivasti tarjolla täällä näin. Mutta sitten meillä on myös täällä näin velissä semmonen kiva juttu, eli niillä keillä on tämä uusi Labradori-auto. Masina hömmeli, niin meillä on täällä tuplarahameiningit, eli 670 400 pystyy sitten tuolla uudella jutulla tienaamaan. Mutta hei, muistakaa tykätä, jos et ole ehtinyt vielä tykätä videosta, se on oikein kiva juttu. Ja totta kai hei, tilatkaa, tulkaa mukaan tänne näin, se ei maksa mitään, velota mitään, kunhan on vaan mukana ja siellä on kellon kuva, mistä voi sitten säätää kaiken tietoon aina. Mutta tästä näin. Kiitos paljon ja hei hei ja hyvää joulua kaikille!